Pete, 18 ja Pihtiputaalta. Sä oot tullut tosi pitkän matkan tänne. Sä oot tosi musikaalisesta perheestä. Kerro vähän, että minkä tyyppistä taustaa sulla on sieltä. No, vähän kaikenlaista taustaa. Sisko vähän eri musiikkityyliä, veli eri musiikkityyliä. Sitten itse mennyt vähän tuonne rockipuolelle ja porukat soittaa humppaa sille. Itse kuitenkin tosin aika hyvin tässä rockissa. Sun veljellä on bändi, joka on esiintynyt muun muassa Elämä lapselle -konsertissa. Aikoinaan tunnettu Kilvillenä. Ja sä laulat tänään Kilvillen kappaleen täällä. Joo. Minkä takia? Mun mielestä se on hyvin monipuolinen se biisi. Siinä pääsee esittämään sitä niinku semmoista puhdasta laulua. Ja sitten ehkä jos kertoisa kestossa pääsee silleen vähän tuottamaan kaiken äänen pihalle. Että siinä pääsee kaikki se itse irti sitten. Voisit sä antaa ihan pienen näytteen? Ai sit biisistä. Kaduttaa eilinen, vituttaa huominen, en jaksa jaloilleni nousta taas. Pelottaa, en unta saa, toivon että tulis mut viimeinkin joku noutamaan. Mikä on sun tavoite musiikin suhteen? No, toivottavasti työpuolesta pääsis niinku musiikilla elättämään itsensä. Mitä sitten, jos tulee menestystä kisassa, niin jääkö Pihtipudassa vai tehdäänkö töitä sieltä käsin? No, se riippuu. Pitää varmaan koulu käydä ensin ja sitten muuttaa sitten tänne, kun on koulut käyty. Kuka on sun idoli, kerro vielä? Oikeastaan kaksi, Lenny Kravitz ja Danko Jones. Voisi olla huonommatkin. Susanna, sä oot tullut aika kaukaa tänne Pohjanmaalla. Mikä sai sut tulemaan Idolsiin? Mä oon ajatellut tulevan jo joskus aikaisemminkin, mutta sitten mä oon aina ajatellut, että mä en ehkä sitten kuitenkaan ole sellainen ihminen, että mä tulisin tänne, mutta nyt mä tulin. Sä tulit vielä ihan yksin. Joo. Kuinka paljon sua jännittää ja pelottaa olla täällä? Ei vielä oikeastaan yhtään. Sitten varmaan heti sitten, kun pitää mennä sinne sisälle laulamaan, niin sitten ihan varmasti jännittää paljon. Mikäkin susta tulisi hyvä idoli? Mulla on lapsia, mulla on kaksi lasta. Se ei ole ehkä niin tavanomaista, mutta mun mielestä se on ihan hyvä asia, että voi niinku ehkä saavuttaa jotain, mitä moni ajattelisi, että ei saavuta koskaan on lapsia. Tai että on niinku paljon muutakin elämää. Onko sulle jotain suosikki-idoleita menneiltä tuotantokausilta? No mä tykkäsin kyllä Ari Koivusesta paljon. Se erottui mun mielestä niin hyvin ja sillä on tosi hieno ääni. En ole ehkä sen semmoisen musiikin ystävä, mutta se sai sillä lailla vähän niin kuin kiinnostumaan sellaisestakin musiikista. Toni, 18V Turusta. Kyllä. Sä oot tullut pitkän matkan takaa, et niin pitkän. No en niin pitkän, mutta kuitenkin. Harmittaa, kun Turussa ei ollut tänä vuonna koelauluja. No vähän joo, mutta kuitenkin saa Helsinkiä, että me tultiin sitten juhlimaan, että jos ei pääse jatkoon, niin juhlitaan kuitenkin. Minkä tyyppistä musaa sä haluaisit tehdä? Olisiko se jotain tämmöistä soul-tyyppistä vai rockia vai poppia vai? No mä en tiedä itse asiassa. Mä aika itse tykkään tällä hetkellä. Ja mun ääneen sopii niin kuin vähän jatsihtavaa. Ja no en mä tiedä soulikin jollain tavalla, mutta et, ei semmoista poppia mä en kyllä välttämättä haluaisi, mutta et, tota, niin, katsotaan. Mitä sä ajat laulaa tänään? Jamie Cullum, It's About Time. Voisitko vetää ihan pienen pätkän tähän meidän kameralle sitä? No voi, mä jonkun pienen vetää. Walking down to the water's edge where I have been before. If I don't find my love sometime, I'm walking out that door. Some may come and some may go, but no one seems to be the person I've been searching for, the one who's meant for me. Näin. Iida, ja mä tuun Espoosta. Mä oon 17-vuotias lukion tokaluokkalainen. Ja mä oon Kee, ja mä tuun Vantaalta, kahden pienen pojan äiti, 27-vuotias. 25-vuotias automyyjä Vantaalta, Juha on nimi, ja tultiin yrittää, mitä tästä olisi tullut. Ootteko te kaikki kavereita entuudesta vai ootteko te tutustuneet täällä? Me tutustuttiin jonossa. Joo, joo, kun mä tulin yksin. Millainen tunnelma teidän mielestä täällä on ollut, Juha? No, ihan jees, ei tässä mielessä. Kylmä. Ja Iidakin on saanut uusia kavereita, eli ilmeisesti niin kuin ihan hyvät meidät. Ihan tämmönen avoin tunnelma.